Tervehdys puhujan kulmalaisille. Täällä Pirttimaa Ilkka, Amerikan kirjeenvaihtaja, niin chattailee täällä SES-messuilta ja me ollaan nyt täällä Health-osastolla, eli täällä näkyy Fitbittiä, näkyy tuolla Jaybirdi, heillä oli jotain Bluetooth-kuulokkeita ja yet another tämmönen health-ranneke. Netamado. Muse valmistaa sellaista aivokäyrejä mittaavaa laitetta ja kävin sitä vähän haastattelemassa ja sillä ei ole tarkoitus ohjata mitään, että se vahtii sun aivojen aktiviteetteja ja opettaa rentoutumaan. Mutta ei liittynyt mitenkään siihen, että voitaisiin niinku täällä ohjata mitään. Bluetoothilla keskustelee älypuhelimen kanssa. I Choice Life. Mä en ole ehtinyt täällä paljonkaan kierrellä, eli tässä on aina vähän tämmöistä yleiskuvaa, minkä näköistä osastoa täältä löytyy. Erittäin paljon tämmöisiä kuntolaitteita, jotka on liitetty sit johonkin antureihin. Ja täällä on jotain nukkumiseen liittyviä antureita. En tiedä, onko bedit täällä. Itse hommasin sen, en ole vielä ehtinyt asentaa. Tosiaan me ollaan iHealth, Health and Wellness-osastolla. Tää SES-tapahtuma on aika suuri, 150 000 vierasta käy näissä. Las Vegasissa vuosittainen tapahtuma vuoden alkuun. Ja usein täällä näin julkaistaan tuotteista jotain uusia tai kokonaan uusia tuotteita, että välttämättä kaikki ei ole vielä kaupasta saatavilla. Tässä on mielenkiintoinen virtuaaliopastin, tämmönen jumppa täti siellä virtuaalisesti opastaa, eli tässä on tämmöinen lasilevy, johon heijastetaan. Täällä on screeni ylhäällä ja siitä heijastetaan lasilevy. Sen, että miksi näin, niin se ei selviä tässä demossa. Mutta ihan hauskan näköinen heijastettu kuva. Opas leijuu siinä ilmassa edessä, että semmoista kai tällä haetaan. Taisi vaihtua osasta, siellä on MakerBot. Eli siellä on 3D-printtaus. Asiat löytyy tohon suuntaan. Kurkataan vielä tähän terveyspuoleen. Fitbittiä näytti olevan täällä myös. Jos on joku erityinen paikka, joka kiinnostaa, niin viitatkaa @Ilkka Pirttimaa, niin mä voin käydä kurkkaa ja tutustua tarkemmin niin tiettyyn ratkaisuun tai osastoon. Breathometer.
Ai seko henki? Yeah, they are. Pretty picky. Also, some of our big, like big family rice companies. Ja lisää tämmösiä rannetietokoneita. Tässä on muuten aika hieno setup tällä kaverilla. Pannailla tosta kuvia. Katsotaan liikkuuko se automaattisesti vai onko se käsin ajettava versio. Se oli käsin ajettava. Telemedicine oli siinä. Polarilla on aika iso osasto. Fitbit. iFit. Kävelymatto. Tässä on taas jonkinlainen koripallo viritys. Onko tää syöttökone? Mennään kuvaamaan tuolta toiselta puolelta. Tää on varmaan ihan hyvä. Syöttämistä. Se donkkiharjoitus. Joo. Mä oon ite täällä Aftersocksin osastolla valmistaa tämmösiä luukuulokkeita, jotka on etenkin sokeille tosi oleellinen juttu, että voidaan kuunnella audiota niin, että ei peitetä korvia, eli käytännössä niin tässä näin on sellainen vibra, joka täristää tuolta kallon läpi äänen sisäkorvaan ja näin korvat jää auki. Ja tosiaan sä voit kuunnella musiikkia, audiokirjoja, siellä on mikrofoni, sä voit ottaa Bluetoothin yli niin puheluita, voit ohjata Siriä ja tosiaan näillä mun sovelluksilla niin sokeet kuulee ympäristöstä ja nyt täällä julkaistaan My City Square, joka on myös näkeville, eli
vähän helpotettu käyttöliittymä, jota sä voit ohjata myös tuossa kuulokkeella olevalla napilla. Eli voit siitä valita, että haluat sä mahdollisesti, niin kuin, oot sä kiinnostunut syömisestä vai matkustamisesta vai hengailusta kavereiden kanssa, ja sitten sen mukaan se sisältö, mitä sä kuulet, muokkautuu. Ja voit edelleen sillä kuulokkeen kaukosäätimellä jatkaa, että minkä tyyppisestä ruoasta oot kiinnostunut, ja kuljet kadulla, niin kuulet paikoista suosituksia ja näin edespäin. My City Square ei ole vielä App Storessa, mutta Aftershocksin kanssa yhdessä sitä puuhaillaan, ja heillä tulee olemaan tämmönen bundle, että sä ostat noin kuulokkeet ja saat sitten sen sovelluksen niin ilmaisiksi App Storesta. Tosiaan tän näköinen osasto. Joo, se oli tämmönen pieni läpikävely tästä Sessin terveyteen liittyvältä osastolta. Kiitos, moi!